Jeppis-missioon Pietarsaareen heinäkuussa 2014. Jeppis-missio on suuren suosion saanut yhteiskristillinen evankelioimistapahtuma Pietarsaaressa, ja tänäkin vuonna odotamme suurta määrää uskovia ihmisiä tulemaan eri kristillisistä seurakunnista, niin kuin myös henkilöitä, jotka eivät ole vielä sisällä pelastuksessa. Kaikissa näissä tilaisuuksissa me rukoilemme avun tarvitsijoiden puolesta. Me julistamme täyttä evankeliumia siitä, että Jeesus pelastaa, Jeesus parantaa ja Jeesus täyttää Pyhällä Hengellä. Tule mukaan kokemaan Jumalan voimaa Jeppis-missioon heinäkuussa 2014. Siunausta sulle!